No moikka taas, kiitos kun tulit kuulolle. Halusin puhua tänään vähän ajatuksia, jotka liittyy sellaiseen feminiini- ja maskuliini-energian epätasapainoon. Ja mä tätä vähän pohdiskelin ja halusin jopa tehdä tämmöisen visuaalisen representaation. Piirsin pari kuvaa, joiden kautta mä yritän vähän hahmottaa itse ja sitten jaan sen tässä. Ähm, eli, eli sellainen perustavanlaatuinen feminiini- ja maskuliinienergian tasapaino, joka on ikään kuin välttämätön semmoiselle terveelle energian virtaukselle. Niin se on sellainen tavoitetila kaikilla meillä, meidän omassa psyykessä, meidän omassa elämässä, ihmissuhteissa. Ja tietenkin feminiini- ja maskuliinienergia on jokaisessa meissä ja ihan kaikessa olevaisessa. Eli luonnossa ja ää, kaikissa eläimissä ja kivissä ja kasveissa. Ja sillä tavalla, että ollaan ehkä joskus, tai mulla ainakin saattanut välillä tulla vähän sellainen niin kuin yksipuolinen, että luonto olisi jotenkin pelkkää feminiiniä ja niin edelleen, että meissä olisi ikään kuin, jotenkin tosi polarisoituneesti se energia. Ja toki kyllä on ilmiöissä on ikään kuin se dominoivampi, se hallitsevampi energia aina. Mutta sitten se tasapaino meissä esimerkiksi, mikä mua nyt eniten aina kiinnostaa, niin on se, että miten se oma sisäinen tasapaino syntyy ja miten se vaikuttaa, että jos ei se tasapaino ole siellä. Joo, elikkä miten mä sitä käsitän tässä hetkessä, tota balanssia, niin se on hyvin pitkälti sellainen se maskuliinienergian rooli on sellainen kannatteleva, tukeva, kannustava ja se on ikään kuin se semmoinen tietoisuus, joka kohdistuu johonkin. Ja siihen liittyy se tietyn asteinen kontrolli, mutta et siinä on se iso riski, että se menee vähän yli sen kontrollin kanssa. Eli se maskuliinienergian varjo, semmoinen negatiivinen varjopuoli on sellainen ylikontrolloiva. Ja sitten taas feminiinienergia on se semmoinen uutta synnyttävä, luova, erittäin dynaaminen voima, jonka tarkoituksena on ikään kuin sallia, antautua, päästää läpi. Ja se on esimerkiksi tälleen niin kuin yksittäisessä ihmisessä, niin se, että jos se jompikumpi niistä energioista ottaa ylivallan, niin sitten se elämän energia, joka virtaa tästä tämmöisen maskuliini- ja feminiinienergian tasapainoisesta dynamiikasta läpi, niin se ei pääse kulkemaan. Eli tässä on tämä ensimmäinen kuva, minkä mä näytän, niin tässä on ikään kuin vaan tälleen symbolit näytettynä, että miten mä nyt kuvailen, että siinä on yläpuolella se feminiinienergia, jonka mä oon ton muotoiseksi kuvannut tässä mun esityksessä. Ja sitten alapuolella on se maskuliinienergia. Nämä ei ole mitään universaalisti hyväksyttyjä symboleita. Mä vaan itse nyt halusin esittää sen näin sen takia, että ne jotenkin resonoi mulle tässä yhteydessä. Ja nyt sitten, jos katsoo sellaista tilannetta, missä ensin tämä maskuliinienergia on yliedustettuna, eli sitten se ikään kuin sulkee kokonaan sisäänsä sen feminiinienergian. Ja sitten tämä valkoinen
tulee täältä alhaalta, se on se elämän energia, jonka tarkoitus olisi virrata tämän dynamiikan läpi, eli synnyttää uutta. Eli se on se luovuus. Kaikki luova on pohjimmiltaan sitten, kun se on puhdasta ja aitoa ja dynaamista luovuutta, niin se on se elämän energia, joka tulee siitä tämän kauniin geometrian läpi, joka me ihminen esimerkiksi ollaan. Tämän feminiini- ja maskuliinienergian symbolisesti siihen geometriaan me ikään kuin päästetään se läpi, jos se on tasapainossa. Ja sitten kun se elämän energia sieltä tulee tällaiseen dynamiikkaan, jossa se maskuliinienergia on yliedustettuna, niin se ikään kuin suppressoi sen, se sammuu se liekki, joka on sieltä universumista, kaikkeudesta tulossa ikään kuin syntymään tähän todellisuuteen. Ja tämä on niin kuin se keikahdus sinne ylikorostuneeseen maskuliiniin. Ja siinä on ikään kuin se, jos ajattelen vaikka parisuhteen tai ihan henkilökohtaisen psyyken tapauksessa, niin se on semmoista ylikontrolloivaa. Kukaan ei pysty siinä rentoutumaan. Ja jos ajattelee että ihmisen koko elämä täyttyy sellaisella struktuurilla ja vaikka jollakin semmoisella vähän merkityksettömällä työnteolla, että koko elämä on ihan täynnä vastuita ja velvollisuuksia, niin silloin ollaan ikään kuin semmoisen maskuliinienergian vankilassa. Eli silloin se ei virtaa se luovuus, mikä on kuitenkin tämän elämän tarkoitus, on olla kanavana sille luovuudelle ja sille elämän energialle. Sehän näkyy sitten esimerkiksi ihmisessä sellaisena tunteiden tuntemattomuutena, eli ei pysty tuntemaan tunteita, puhumattakaan siitä, että pystyisi ilmaisemaan tunteita. Eli esimerkiksi viha, semmoinen vahva elämän energia, jää ikään kuin sinne systeemiin. Ja sehän myrkyttää sitten kaikki ne muotoineen, pelkoineen ja häpeä, syyllisyys, erilaiset tämmöiset johdannaistunteet jää sitten tuntematta. Ja voi johtaa esimerkiksi sitten masentuneisuuteen, toivottomuuden tunteeseen, luovuttamiseen. Ja samalla tavalla esimerkiksi ihmissuhteessa tai yhteiskunnassa, jos siellä on todella voimakkaasti tämä kontrolli ja tämä maskuliininen energia vallalla, mikä meillä esimerkiksi nyt näkyy tosi voimakkaasti tällä hetkellä meidän maailmassa, niin samalla tavalla se aiheuttaa sellaista alistumista ja luovuttamisen tunnetta ja epäterveitä tunteita, jotka sitten voi ilmentyä tosi toksisesti vastareaktiona. Ja sitten taas toinen ääripää, että jos se feminiini-energia on päässyt korostumaan liikaa, eikä sitä tasapainoa ole, niin silloin se voi näyttää tämmöiseltä, mitä tässä kuvassa on. Ja se elämän energia silloin aina se virtaa ja se nousee siihen dynamiikkaan, oli se sitten psyyke tai parisuhde tai yhteiskunta, niin se virtaa sinne aina. Mutta sitten jos siellä ei ole sitä mitään struktuuria eikä kontrollia, niin se vaan hajoaa käsiin ja se ei ole sen tarkoitus. Eli tietoinen luominen on sellaista, että se saadaan kanavoitua sellaisessa geometrisesti kauniissa, systemaattisessa putkessa ja sitten se voi kukoistaa ja avautua ja synnyttää sitä tasapainoa. Mutta tässä tilanteessa, jos se feminiinienergia on täysin vallottanut sen dynamiikan, niin silloin
elämän energia korruptoituu myöskin. Ja se lähtee joka suuntaan ja se ikään kuin muodostaa kaaoksen. Eli se ei pääse niin kuin, semmoisella tuottelijalla, semmoisella tasapainoisella tavalla ilmentymään. Eli se ikään kuin jää siihen systeemiin poukkoilemaan. Eli sekään ei tuota jotain uutta, se ei synnytä uutta, vaan se koko energia jää sinne sekavuuden tilaan. Eli tähän semmoinen, en tarkoita, että tämä olisi mikään niin kuin diagnostinen työkalu, mutta esimerkiksi semmoinen ADHD, semmoinen, että koko ajan niin kuin huomio hajoaa, ja semmoinen maaninen energia ja ylitunteellinen, eli kaikki tulee niin kuin saman tien räjähtää koko ajan ilmoille. Eli siinä ei ole sitä tervettä konteineria, eli semmoista astiaa, jossa se luomisprosessi pääsee syntymään. Ja nämä on ne haasteet, ja ne ilmenee sitten esimerkiksi parisuhteissa ja ihmisen psyykessä ja yhteiskunnassa ja jopa meidän kehoissa eri tavoin. Et siellä aina, jos joku tasapaino on keikahtanut, niin silloin se näkyy sitten sairautena, mielensairautena, kehollisena sairautena, parisuhdeongelmina, yhteiskunnallisina haasteina ja ongelmina. No sitten, jos ajatellaan, että se on se tasapainoinen, esimerkiksi ihminen, jonka omassa systeemissä tämä feminiini ja maskuliini energia on tasapainossa, on oikeilla paikoillansa, puhtaassa muodossa, niin sitten tämä elämän energia, joka tulee täältä alhaalta, niin se pääsee läpi. Eli siinä on virtaus ja molemmilla on se oma tehtävänsä, mutta ne on tasapainossa. Kumpikaan ei, esimerkiksi se maskuliinienergia ei sulje sitä pakettia. Ja sitten myöskään se ylikorostunut feminiinienergia ei päästä sitä niin kuin levähtämään joka puolelle, vaan se virtaa kauniisti ja luo sellaisen tasapainoisen tilan. Ja tämä voi tosiaan mennä yhteiskunnan rakenteiden läpi tai parisuhteessa tai ihan siellä meidän omassa kehossa tai mielessä tai siinä meidän systeemissä, energiakentässä. Eli mitä se sitten tarkoittaa, jos ajatellaan, että esimerkiksi vaikka mikä on se pyhä kolminaisuus kristinuskossa, niin mun henkilökohtainen kokemus, ja nyt se vähän sotkee, mä en ehkä ymmärrä sitä ihan näin selkeällä tavalla, mitä mä nyt olen omien pohdintojen kautta hahmottanut tätä. Koska siellä ei oikein ole sitä feminiinienergiaa kunnolla ja mikä nyt se isä ja poika ja pyhä henki on. Totta kai niistäkin voi löytää sen samat energiat ja saman mekaniikan. Ja no, kukakin, nämä asiat on tietenkin tosi tämmöisiä tietyllä tavalla abstrakteja, että niitä ei voi selittää ihan aukottomasti. Mutta tässä oli mun yritys vähän hakea sitä selkeyttä, että miten se toimii. Ja sitten myös tavallaan selkeyttää itselleni sitä omaa luovuuden kanavaa ja sitä, että mitkä asiat täytyy olla tasapainossa. Eli just se, että se ikään kuin se feminiininen energia ei pysty luomaan, jos se mieli yrittää ihan kauheasti kontrolloida sitä tilannetta. Että siinä täytyy olla semmoinen täys antautuminen, mitä ei taas voi tehdä. Se antautuminen ei ole niin kuin tuotteliasta eikä turvallista, jos ei se maskuliini energia kannattele sitä struktuuria. Että tällä tavalla mä näen tätä luovuutta. Ja sitten yksi esimerkki on tietenkin se, että
kun lapsi syntyy, niin siinä on se isän tuki, joka tukee sitä äitiä, ja sitten se äidin luova voima, joka synnyttää sen lapsen, ja sitten se lapsi on se elämän energia, joka manifestoituu siitä sellaisesta. Eihän äiti voi yrittää olla raskaana, vaan se on vaan sallittava se, mitä tapahtuu. Se on se feminiinin rooli siinä, ja sitten maskuliinin rooli siinä yksittäisessä dynamiikassa on taas kannatella sitä prosessia ja tukea siinä. Ja sitten vaikka puhutaan tosi paljon feminiiniä ja maskuliinia, on meidän tässä fyysisessä kehossa ilmentyy tietyillä tavoilla, niin esimerkiksi sitten kun lapsi on syntynyt, niin äiti muuttuu tälle lapselle semmoiseksi maskuliinienergian edustajaksi. Eli nämä ei liity niin paljon, tai nämä ei ole niin kuin ehdottomia niin kuin sukupuoliin liittyviä nämä dynamiikat, vaan äidin tehtävä on silloin kantaa sitä lapsen luovuutta. Lapsi synnyttää sitten sitä omaa persoonallisuuttaan ja kasvaa. Ja isä edelleen kannattelee sitä koko pakettia. Mutta se ei ole niin kuin, se ei liity niin yksioikoisesti sukupuoleen. Eli naisella voi siis olla roolina olla vahvasti siinä feminiinienergiassa esimerkiksi siinä vaiheessa, kun hän luo uutta elämää. Ja sitten taas olla vahvasti maskuliinienergiassa siinä vaiheessa, kun hän luo semmoisen vahvan tuen sille lapselle taas synnyttää sitten sitä omaa kokonaista persoonallisuutta ja ehjää psyykettä. Eli lapsen ei kuulu taas siinä vaiheessa kannatella sitä omaa kasvua. Mutta niin meillähän on itsessämme se sisäinen isä, sisäinen äiti, sisäinen lapsi ja muitakin tahoja, mutta niillä on ikään kuin näitä eri rooleja meissä itsessämme ja meidän omassa elämässämme ja siinä, että miten me pidetään huolta itsestämme. Ja ajattelisin myös, että on tosi hyvä pohtia tätä dynamiikkaa myös siinä, että mihin me käytetään meidän huomiota, koska ikään kuin aina jos me katsotaan vaikka jotain televisiosta tai somesta tai mistä tahansa, niin me ikään kuin luovutetaan sitä meidän maskuliinienergiaa niihin asioihin, mihin me sitä meidän tietoisuutta ohjataan. Eli me tarjotaan ikään kuin se meidän tuki niille asioille, mihin me meidän tietoisuus ohjataan. Siinä tilanteessa, kun me itse luodaan jotain luovaa ja me ikään kuin voidaan vaikka sosiaaliseen mediaan tarjota jotain meidän tuottamaa sisältöä, niin silloin me ollaan siinä feminiinisessä synnyttävässä energiassa, mutta silloin kun me kulutetaan sitä, niin me ikään kuin vahvistetaan sitä ulkopuolelta. Eli se on tärkeää miettiä, että mihin me halutaan ohjata se meidän tuki. Ettei ohjata sellaiseen asiaan, minkä me ei toivota vahvistuvan, koska se on maskuliinin tavallaan tapa luoda on se tukeminen ja sitten se feminiinienergian tapa luoda on se itse toteuttaminen, antautuminen sille luomisprosessille. Ja sit jos on esimerkiksi jonkinlaista tosi negatiivista uutisointia, niin silloin jos me sitä seurataan, niin me kannatellaan sitä narratiivia, me kannatellaan sitä todellisuutta ja sitä syntyy sitten lisää, mitä enemmän ihmiset kohdistaa sen huomion siihen suuntaan. Ja tietenkin
on yksi asia kohdistaa sitä mihin tahansa ruutuun, parempi kohdistaa sitä ihmisiin ympärillä, luontoon, sellaisiin asioihin, jotka on todellisia, eikä välttämättä jotakin digitaalista. Mutta koska kaikki me tiedetään, että digitaalista sisältöä kulutetaan jonkin verran, niin siinä on mun mielestä yksi tärkeä huomio, että katsoo mihin ohjaa sitä kannatteluansa. Että tähän voidaan ajatella tietenkin semmoinen perinteisempi näkökulma, että se jonkun sisällön kuluttaminen, eli vaikka somen katsominen olisi sellainen feminiininen energia, missä ikään kuin sieltä syötetään jotakin erilaisia teemoja ja asioita ja mielikuvia sun omaan systeemiin. Ja se on totta, jos sä et ole vahvasti taas siinä hereillä ja ohjaa sitä sun omaa maskuliinista energiaa, eli sitä sun tietoisuutta. Eli siinäkin on kysymys siitä, että se mitä sä katsot, niin se vahvistuu. Eli jos ajatellaan vaikka tälleen somessa, niin se kenen sisältöä sä katsot, niin se saa enemmän katsojia ja ikään kuin se vahvistuu se kanava, mitä sä vaikka katsot. Ja sitten taas totta kai se kulkee toiseenkin suuntaan, että sun systeemiin tulee sellaista sisältöä, mitä sä katsot. Ja mitä toi some tällä hetkellä tietenkin tekee, niin se yrittää työntää sinne ja algoritmit päättää, mitä sä katsot. Mutta jos sä astut siihen sun maskuliiniseen voimaan, niin sä voit itse päättää. Joo, mutta tässä ehkä tämmöinen tiivis pläjäys näistä ajatuksista. Kiitos kun katsoit. Moi!